tervetuloa uuden videopariin. Ja nyt on niinku lauantai-päivä ja tänään on työpäivä. Eilen oli tossa yksi vapaa-päivä välissä ja tänään tosiaan töitä ja sitten huomenna mennään Inka kanssa parin päivän pikkulomalle. Tässä ennen duunia vähän aikaa ja mä otin Chaserin nää paneelit mukaan. Täällähän on näitä lakkavaurioita, mikä on aika yleistä näissä itsetekssatasissa, että nää on mennyt vähän huonokuntoiseksi. Niin, lakkapinnat olisi ajatus hiota ja nää vedetään sitten ihan mustaksi. Asiakkaan kanssa perjantai tehtiin etäkaupat tästä ja kävi nytte hakemassa tän matkaansa. Täysin vakiokuntoinen GR182 3 litrasella V6. Tosi hyvä käyttöauto ympärivuotiseen ajeluun ja harrastamiseen. Joona kävi täällä yhden auto myymässä. Subaru Foresteri meni matkaa tonne Kotkaan päin. Joo, eli näistä kaikista nyt lakkapinnat hioin pois ja sitten vesihion noi pinnat ja vedän sinne väri sitten päälle ja laka päälle. Siinähän se työpäivä vierähtikin. Otan nyt auto pihalle ja lähden kotiin päin. Äkkiä tuli huudeltua myös tää aamupäivällä. Tänään on sunnuntai ja lähdetään nyt viemään lapset tonne mun vanhempien luokse ja sen jälkeen lähdetään rullailemaan 3 tunnin ajomatkaa. Lapset tiputettu nyt tonne, mä olin sanomassa mäkkäriin, mutta siis porukoille. Me ollaan nyt mäkkärissä. Vedetään nopee safkat tosta ja lähdetään sitten rullaamaan. Nyt saavuttiin tosiaan Rantasalmelle. Täällä on tämmönen terassialue ja siinä me heti Poreamme, missä me todennäköisesti tänä iltana vietetään paljon aikaa. Käydään vilkaset tuolta sisältä. Ei olla aikaisemmin käyty tässä kyseisessä mökissä. Ollaan oltu siinä perinteisessä, mikä on siellä lähempänä Respaa. Oikein tyylikkään näköinen. Laitetaan vähän lisävaloa tänne. Tässä nyt ollaan sitten pari yötä. Ja tässähän on sitten myös ihan oma sauna. Semmonen. Suihkutila ja WC siinä. Tää on kyllä magee, kun on tällaiset isot lasiseinät tässä ja ei oikeastaan noita naapureitakaan tuossa heti eessä, vaan on suoraan tonne metsään päin sitten näkymät. Sitten sinne lillumaan. Uusi päivä ja me lähdetään nyt retki luistelemaan. Käytiin tuossa aamupalaa tosiaan äsken syömässä ja lähdetään nyt pariksi tunniksi luistelemaan ja sen jälkeen tullaan takas tänne päin. Tultiin tässä niinku retki luistelemaan, päivän aktiviteetti. Vähän on vasta tullut tässä. Joo, eiköhän tää tästä. Takaspäin on sitten vähän helpompi. Etsitään täällä notskipaikkaa jossain tuolla saarella. Semmonen on ja käydään paistaa parit makkarat ja juodaan yhdet kylvät siellä. Löydettiin nyt perillä. Tehtiin pidempi matka 4 kilometriä takana ja vasta tuulta koko ajan. Takaspäin on helpompi. Tuuli on sinne suuntaan, mihin me mennään ja takaspäin ja kyllä paljon chillimpi mennä, kun ei tarvitse tehdä mitään melkein. Inkakin on pystyssä. Joo, nämä paneelit tuli nyt vedetty tämmöisellä mustalla. On tää mun mielestä paljon parempi, mitä se aikaisemmin oli, se vihertävä lakkapinta siinä. Katsotaan sitten myöhemmin, kun lähden noita sitten niputtaa tonne hytipuolelle, että miltä näyttää. Käydään seuraavaksi ihmettelee, että mitä kustantaa RX-7 Mazda tuolta Japanin päästä Suomeen. Mulla on 10 esimerkkiä ja katsotaan, minkälainen markkinahinta niillä tänä päivänä.
Käydään samaan tapaa se hinta, niin kuin Japanin päästä Suomeen tax freeinä. Mä en nyt tee tähän niitä erittelyjä noista kuluista, vaan mä teen nyt enemmän esimerkkejä ja mä kerron sitten, että mitä se auto maksaa Japanin päässä ja mitä se maksaa täällä tax freeinä. Niin saadaan enemmän vaihtoehtoja ja kertokaa ihmeessä tänne kommenttikenttään, että onko tää niinku parempi vaihtoehto vai oliko se vanha kolmen auton esimerkki parempi. Kaavahan on se, että auton ostohinta, siihen tulee sitten huutokauppakulut päälle, rahtikulut, tullit ja alvit täällä Suomen päässä ja satamamaksu ja sit meillä on se tax free hinta. Mut ei se kummempaa, mennään esimerkki ykköseen. Tää ensimmäinen yksilö malliltaan on Type R, vuosimalli 1992 ja kilometrilukemaa tässä ei ole tiedossa. Ja jos mä en sitä siittiä väärin tulkinnut, niin olisiko tällä ollut 2000 vuonna kilometrit tiedossa 47 000. Tää on huutokaupassa mennyt niinku 99-gradeillä, eli tää on niinku greidaamaton. Tästä yksilöstä ei melkeinpä niinku tiedä mitään. Ja tää on myyty Japanin huutokaupassa 784 000 jeniä. Ja sen auton ostohinta pelkästään on 5600 euroa siellä Japanin päässä. Ja kulut laskettuna auki tänne tax-freeinä Hankoon asti, että sen saa hakea täältä Suomesta, on 11 800 euroa. Siinä on niinku aika halpa RX-7, minkä kunnosta ja kilsosta ei oikeastaan mitään hajuu. Ja nyt kun tässä on nämä 10 esimerkkiä, niin me aloitetaan halvimmasta ja mennään aina sinne arvokkaampaa kohti. Esimerkki 2. Tää on myös Type R-malliltaan. Ja tosta kuvista nyt näette, että osia sinne on vaihdettu etupuskuriin, takaluukkuun, takaspoikkaa, konepeltiin. Tässäkin on aika vaikea sanoa, että mikä tän auton todellinen kunto on. 1995 vuosimallilta ja 149 000 kilometriä ajettu. R-grade ja osia on tosiaan vaihdettu sinne ja tää on kans manuaaliyksilö. Nää kaikki esimerkit mitkä on, niin nää on kaikki manuaalipelejä. Tää on huutokaupasta huudettu 1 390 000 jeniä. Ja sen ostohinta Japanin huutokaupasta on 9900 euroa. Ja tää kaikki niinku tax-freeinä on sitten tosta Hangosta noudettuna 17500 euroa pyöritettynä. On tässä niinku hintaeraus ihan aikaisempaa nähden. Sitten esimerkki numero 3, ja tää on Type X malliltaan. Kuten tuosta kuvasta näette, on vähän rujompi yksilö. Lokari ja puskuri siinä on ottanut hittiä aika lailla. Mutta muuten ihan siisti näköinen peli. Tää yksilö on tosiaan elämää nähnyt. Tää on 1992 vuosimalliltaan. Ja tässäkään ei ole niinku kilometrilukemaa tiedossa, eli ei tiedä paljon sillä autolla on ajettu. R-grade huutokaupasta ja myyty 1 539 000 jeniä. Ja tämän ostohinta pelkästään on 10 900 euroa. Ja tax free Hangosta tämä olisi ollut niinku noudettuna 18 700 euroa. Esimerkki numero 4. Tämä on niinku Type RB-malliltaan ja tämä punainen yksilö, tää on niinku oikeesti semmonen siisti, mikä olisi niinku omaa makuu. Tää on niinku oikein tyylikkään näköinen. Ja tää on 2002 vuosimallilta ja 77 000 kilometriä ajettu, oli aika vähän. R-grade huutokaupasta. Ja tää on myyty 2 155 000 jeniä. Sen ostohinta Japanin päässä olisi ollut 15 300 euroa. Ja tax-freeinä se täällä Suomen päässä 24 500. Tohon rahaa ihan pähännäköinen laitos. Esimerkki numero 5. Tää on niinku Type R malliltaan ja tää kunnoltaan vähän heikommassa hapessa, mitä tuo äskeinen näytti olevan. Et on toi maalipinta tosi haallistunut, mutta tää näyttää enemmän niinku semmoselta orkkiskuntoiselta. Tää on 1992 vuosimalliltaan, edelliseen nähden 10 vuotta vanhempi. Kolmas gradeillä tosiaan huutokaupasta ja täällä on 110 000 kilometriä ajettu. Ja tää on myyty Japanissa 2 318 000 jeniä. Ostohinta euroissa olisi ollut 16 500. Ja tax-freeinä täältä Hangosta noudettuna 26 000. Esimerkki numero 6 on malliltaan RS. Ja tää on kans niinku tosi maukkaan näköinen omaa silmää. Tosi kliini, tosi nätti. Tää on niinku hyvän näköinen kokonaisuus. Tää on 1997 vuosimalliltaan ja ajettu 71 000 kilometriä. Eli aika vähän kans. Ja tää on huutokaupassa ollut nelosgradeillä, joka on todella hyvä kuntoluokitus tännikäseen autoon. Tää on Japanin huutokaupassa myyty 3 504 000 jeniä ja sen ostohinta olisi ollut 24 900 euroa. Ja tää olisi ollut tax-freeinä tuossa Hangossa 37 000 euroa. Aika hyvin tuo hinnan nousu heti, kun on vähänkään paremman kuntoinen peli ja vähemmän ajettu. Ja mä en henkilökohtaisesti itse tiedä, että miten nuo mallit niinku eroaa, että onko joku malli niinku
arvokkaampi kuin joku toinen ja näin edespäin, mutta jos siellä on joku enemmän tietävämpi harrastaja, voi kommentoida tuonne alle ja kertoa vähän tarkemmin. Esimerkki numero 7. Tän mallinimikettä mulla ei ollut tarkemmin tiedossa, mutta tää on 2002 vuosimalliltaan ja tää on ajettu 50 000 kilometriä. Mä en oikein tiedä, miksi tän grade-luokitus oli merkattu ykköseksi, kun siitti on muuten semmonen suhteellisen puhas, siisti ja tää näyttää niinku kuvista tosi siistiltä, niin mä en osaa sen suhteen sanoa tarkemmin, että miksi se on niin alhaiseksi siellä merkattu, onko se vahinko tai ei, en tiedä. Tää on myyty huutokaupasta 3,929,000 jeniä. Ostohinta sille olisi ollut Japanin huutokaupasta 27,900 euroa. Ja tax-freena hangosta tää olisi ollut niinku 40,900. Esimerkki numero 8. Tää on niinku mallimerkiltään Type RSR. Tää keltainen väritys. Ai vitsi, tää on niinku hyvän näköinen. Tää on kans niinku yksi näistä mun lemppareista. Mun mielestä sopii tosi hyvin tähän tää kyseinen väri. Tää on 1998 vuosimalliltaan ja ajettu 96 000 kilometriä. Eli alle 100 tonnia ajettu peli tääkin. Tää on RA Grade -luokituksella. Tää on myyty huutokaupassa 4,036,000 jeniä. Sen ostohinta olisi ollut 28,700 euroa. Ja tax-freena täällä Suomessa toi olisi ollut 41,900 euroa. Vielä olisi kaksi yksilöä jäljellä ja voitte päässä jo miettiä, kuinka paljon se kaikkein kallein mahtaisi maksaa. Mutta esimerkki numero 9. Tää on Type RS malliltaan ja vuosimalliltaan 2000. Ajettu 26,000 kilometriä, eli todella vähän. Muutoksia tähän koriosalta on tehty, että on hiilikuitusta konepeltiä tuolla ja takaspoikkaa löytyy ja vannetta vaihdettu ja alusta on todennäköisesti päivitetty ja mitä muutakin. Mutta siitä huolimatta tää on nelosgradeillä huutokaupassa. Tää on myyty Japanin huutokaupasta 4,514,000 jeniä. Ja sen ostohinta euroissa olisi ollut 32,000. Ja tax-freena tää olisi ollut Suomessa 46,200 euroa. Eli siinä on niinku lähemmäs 50 tonnin RX-7. Viimeinen eli 10. esimerkki meillä on tämmönen Type R-malliltaan. Tää on 2002 vuosimalliltaan ja tällä on ajettu ainoastaan 881 kilometriä. Eli tää on niinku ihan keräilykappale ihan varmasti. En tiedä mitä uusi omistaja on tehnyt sillä, mutta oletan, että se seisoo jossain tallissa. Tää on vitosgradeillä Japanin huutokaupasta ja siellä on yksi ainut pieni naarmu merkattu tonne ainakin etupuskuriin, mutta muuten todella virheetön peli. Ja vitosgrade, se on tosi harvinainen. Nyt on niinku prima yksilö kyseessä. Tää on myyty Japanin huutokaupassa 10,000,000 jeniä. Ja sen ostohinta euroissa on 71,000 euroa. Ja täällä Suomessa hangosta noudettuna tuo olisi ollut tax-freena 97,000 euroa. Eli siinä on niinku lähemmäs 100 tonnin FD3 Mazda RX-7. Vähän ajatulla yksilöllä on vaan niin jäätävä kovat hinnat, jos on yhtäänkään arvostetumpi yksilö kyseessä. Heittäkää ihmeessä kommenttikenttä ajatuksia tämän tyylisestä videosta ja hei, en laittaisi yhtään pahitteeksi, jos laitatte kanavan tilaukseen ja herätyskello sieltä soimaan, niin saatte jatkossakin sitten ilmoituksen, kun uusi video tulee ulos. Iso kiitos vielä ja se on tältä kertaa moro!